Apple Watch on tullut aika lailla tunnetuksi ollakseen semmonen kello, joka on tällä hetkellä myy enemmän kuin mikään muu kello maailmassa, ja isoja odotuksia oli Applelle tehdä tästä uudesta kellosta se niin kuin tuleva, mahtava, loistava kello, mikä iPhone X toituu aikoinaan tullessaan, kun iPhone vietti 10-vuotispäiväänsä, mutta Apple Watch Series 10 teki joitain jo muutoksia, mutta lähtökohtaisesti niin tämän kellon muutokset on ollut sellaisia inkrementaalisesti järkeviä, mutta Apple mainostaa tätä vähän niin kuin uudempana designina koko kellolle, joten isompaa ehkä muutosta tästä kellosta ei ole ehkä tulossa, mutta keskustellaan siitä, mitä nyt tämä Apple Watch 10 nyt edes toi tullessaan. Eli tämä Apple Watch on nyt tällä hetkellä ohuin Apple Watch, mitä Apple on koskaan valmistanut, eli lähtökohtaisesti Apple halusi tehdä tästä kaikki komponentit niin kuin pienemmäksi ja ohuemmaksi, jotta saadakseen vähän enemmän pois painosta, mutta myös sitten koosta. Tämähän on Applen mukaan 10% pienempi kuin mikään aikaisempi Apple Watch, mikä on esimerkiksi Series 9 tai SE tai vastaava on ollut, ja sen kyllä silleen huomaa, että tämä on kyllä niin kuin ohuempi. Totta kai siinä vaiheessa, jos teillä omistatte nyt Series 9 tai 8 tai vastaavan, niin ainoa ero, millä te näette sen koko eron, on se, että te katsotte niitä vierekkäin. Mutta esimerkiksi mä tulin vuoden 2020 vuoden SEstä tähän, niin kyllä se silleen niinku huomasi sen, että se on ohkaisempi, että se vähemmän niinku tuntuu kädessä myös. Totta kai muutama gramma kevyempi on tämä kyseinen kello kuin mikään aikaisempi Series-kello, niin kyllä se niinku periaatteessa huomaa, mutta loppupeleissä isoin osa, mikä tästä designista tulee mieleen, niin on vaan se, että tää on enemmän taas hiotaan, niin kuin esimerkiksi iPhone 16 sarjan kanssa ja tälleen, hiotaan vaan tämä, miksi joku asia, mikä ei ole rikki, niin miksi sitä muuttaa liikaa, mutta siltikin vähän harmi, että Apple ei tehnyt tähän mitään enempää muutosta tähän designiin, kuin vaan se, että vähän ohuemmaksi pienessä. Vaikka totta kai tämähän on, kun laite on itsessään on jo nyt niin pieni, niin kaikki pienennys siihen ja kevyemmäksi tekeminen, niin sehän on insinöörimäinen ja tämmönen valmistussysteemiltään todella hieno saavutus, mutta meille se näyttää vähän semmoiselle, että Apple on aika lailla asettunut aloilleen tästä Apple Watchin tyylistä. Uusi värihän tästä on myös tullut, totta kai tämä, mikä on peilimusta, mikä mulla itselläni on, ja sitten myöskin kaiken puolin siis tämä kello on aika lailla 90% samaa kuin mikä Series 9 on, se 10% muuta tulee pienistä muutoksista vain liittyen juurikin väreihin ja sitten erityisesti näyttöön. Eli näyttö on saanut pienen ponnahduksen näistä koossa, eli aikaisemmin mikä oli 41 mm onkin juuri nyt 42 mm, joka on siinä mielessä huvittavaa, että silloin aikana kun Apple Watch tuli, 42 mm oli se isoin Apple Watch, mitä pystyi saamaan niin kuin käteensä, ja nyt tällä hetkellä se on niin kuin se pienin koko, joka on mun mielestä silleen aikaa, että kaikki on niin kuin vähän kasvanut tässä niin kuin ajatuksena, että mikä on iso kello, ja sitten iso kello, eli mikä mulla tällä hetkellä on kädessä, on 46 mm versus 45 mm aikaisempi versio Series 9. Huomaako sen eron erityisesti? Joo ja ei, että se ennemminkin se design, kun se on ohuempi ja vähän tämmönen kevyempi, niin se tulee ehkä siitä ennemminkin tämä näyttö itsessään. Jos sulla jälleen kerran ei ole Series 9 vieressä ja sä katsot tätä, niin se ero on todella niin kuin huomaamaton, koska Apple muutenkin sai tämän kellon näytöt olemaan jo aikaisemmissa malleissa todella hyviä, ja isompia muutoksia tässä on se, että tässä on paremmat katselukulmat tietysti, niin kuin, että pystyt helpommin katsomaan sen niin kuin tälleen sivusta, joka ei periaatteessa mun käsityksen mukaan, eikä mun SEssäkään ollut niin kuin aikaisemmin ongelma myöskään, että kyllä mä nyt sen kellon näin ihan niin kuin vaikka se oli mun tossa jalan päällä ja sitten mä vaan katsoin niin kuin alaspäin, niin kyllä mä niin kuin näin sen, että onko tää taas semmonen juttu, mitä Apple mainostaa, että se on uusi juttu, vaikka se nyt ei silleen, tai mullistava juttu, vaikka se ei oikeastaan mullista. Te voitte olla siitä niin kuin päättäväinen siihen suhteen. Ja kellon aivoinahan toimii uusi S10-siru, aikaisemmasta S8-sirusta hypättiin niin kuin periaatteessa 2 sukupolvea ylöspäin, mutta lähtökohtaisesti se, että mitä tämä tarkoittaa tämä uusi siru, Applehan ei myöskään keskittynyt ollenkaan tähän siruun, niin kuin ne keskittyi parhaimmillaan muutaman sekunnin ajan tähän siruun siinä niin kuin itse esittelytilaisuudeksaan, koska Apple Watchit ei ole oikeastaan Series-sarjassa ollut missään vaiheessa liian hitaita tai tökkiviä tai mitään,
Ja mitä tämä uusi siru vaan tarkoittaa on se, että jälleen kerran niin kun toimivuus on sulavaa, kaikki aukeaa nopeasti, kaikki on tosi napsakkaa ja se niin kun toimii vaan niin kuin todella hyvin. Ja sitten kaikin puolin tämä siru tekee myös sen, että se pystyy paljon paremmin ottamaan kiinni niistä kaikista urheiluominaisuuksista ja kaikki sensorit on tietenkin parantunut jälleen kerran, todennäköisesti ei hirveästi, mutta niin kuin vähän aina jotain inkrementaalista parannuksia tulee vuosittain näissä sensoreissa, jotka mittaa meidän niin kuin terveyttä ja tälleen, niin S10-siru auttaa myös siihen, mutta se ei ole tämän kellon oikeastaan myyntiominaisuus ollenkaan missään vaiheessa ollut viimeiseen pariin, 3, 4 jopa sukupolveen, koska Apple Watchit yleensä on sellaisia, että ne toimii tosi pitkään sulavana, mutta esimerkiksi mulla nyt toi SE, joka on 2020 vuoden malli, niin se näytti jo ikäänsä, kun se käyttöjärjestelmä päivittyi ja vaatii enemmän, niin se rupesi vähän jo tökkimään. Tässä on myös se sama kaksoisnapautusele, mikä on ollut Series 9 tuli vastaan, eli se on se, että sä voit käyttää tätä, niin kun jos sulla ei ole mahdollisuutta vaikka tökkiä sun näyttöön, niin sä voit käyttää tätä kaksoisnapautuselettä. Se toimii yllättävän hyvin, että tää on niinku mun ensikosketus tähän kaksoisnapautuseleen ja tälleen, mutta loppupeleissä silleen, että kuinka usein mä näen tätä käyttäväni, en oikeastaan koskaan. Että tää on vaan enemmänkin semmonen niinku ominaisuus, jos ja kun on semmonen äärimmäinen tilanne, missä sulla on vaikka hanskat kädessä. Esimerkiksi talvella voisin eikä hyvällä turilla nähdä sen, mutta se niinku vaatimus siihen, että sä opettelet sen, miten se niinku käytännössä toimii ja se niinku, mitkä ne eleet on loppupeleissä, niin se on vähän semmoinen asia, että niinku mitä aika oppimiskäyrä tulee olemaan siinä, joten kertokaa te sitten kommenteissa, jos teillä on Series 9 tai eteenpäin, että käytättekö te näitä napautuseleitä, niin musta olisi ihan kovaa kuulla niistä. Akkukesto on edelleen sama kuin kaikissa Apple Watchissa ollut aina, eli se on about 18 tuntia käytössä, jos sulla on kaikki niin kuin NS-herkut ja tämmöiset käytössä. Se on myös hyvä puoli siinä, että vaikka se akkukesto on sama ja tälleen, niin tässä on nopeampi lataus tällä kertaa kuin aikaisemmin, eli tässä pystyt 30 minuutissa heittämään siihen niin kuin 80% lisää akkua, eli jos on 0-80%, joka on siis niin kuin kiva juttu, koska se antaa siihen, että kun Apple Watchit on aina ollut semmoinen myöskin asia, mikä niinku niiden akilleen kantapää on tää akkukesto, että mä en niinku sinällään ymmärrä sitä, että miksi Apple ei pysty niinku kaikista tyypeistä tekemään semmoista niinku kelloa, missä olisi pidempi akkukesto, koska Huawei ja tämmöiset pystyy tekemään niihin paljon parempaa akkukestoa verrattuna siihen, että ne ominaisuudet on apatterolla täsmälleen samat, niin mä en sitä oikein niinku hiffaa näissä Apple Watcheissa, mutta totta kai siellä on paljon niinku erilaisia algoritmeja ja kaikki appit toiminta ja kaikki kuunteleeko se sua ja tälleen, niinku se Siri-ominaisuuksista ja tälleen, niin se niinku kuuntelee sitä tällaiseen, mutta se, että lähtökohtaisesti se, että niinku sen akkukeston kanssa pitää olla semmoinen tarkka, mitä mä olisin kaikille sanonut, jotka miettii Apple Watchia, on se, että sun pitää löytää itselle semmoinen latausrutiini, että sun pitää löytää semmoinen, että se vähintään kerran päivässä laitat sen latauksen puoleksi tunniksi tai vastaavanlaisesti, etkä pidä koko ajan kädessä. Moni totta kai lataa öisin, mutta esimerkiksi niille kuten minulle, mä tykkään seurata mun niinku unta myöskin niinku mun Apple Watchilla, niin mä lataan mun kelloa aina aamuisin mun aamurutiinitten aikana ja sitten illalla ennen nukkumaan menoa, eli iltarutiinin aikana. Eli siinä on muodostunut semmoinen niin kuin kokonainen sykli, jossa mun rutiini on se, että mä en enää ajattele sitä, kun mä vaan laitan sen niin kuin siihen lataukseen ja tälleen, niin sit mä saan niin kuin aina pidetty mun Apple Watchin ns. Niin kuin hengissä, mutta sitten totta kai jos lähtee jonnekin reissuun, niin se on ehkä heti saatavilla virtaa tai silleen, niin siitä voi tulla ehkä isompi ongelma myös, mutta se on niinku tää, mikä Apple Watchissa on ollut ehkä huonoin juttu aina, ja mua ärsyttää, että ne haluaa aina säästää sen paremman akkukeston sille ultrakellolle, koska musta tuntuu, että Apple pystyisi tekemään näihin parempaa akkukestoa, mutta ne ei vaan halua, ja kaikki meistä on jo tottunut tähän akkukestoon, eli it is what it is, mutta mä oon semmonen, että jos tähän tulisi vaikka edes 2 päivän akkukesto, niin se olisi niinku tosi hyvä, mutta on mahdollisuuksia myös niinku pidentää sitä akkukestoa, käyttää sitä alhaisen virran tilaa, joka antaa todella pitkän niin käyttöjän sille, mutta ne suurimmat osat ominaisuuksista häviää siitä. Ja yksi iso juttu, mitä kannattaa hyödyntää, jos teillä on Apple Watch ja haluatte pidempää akkukestoa, ottakaa pois päältä, jos ette Siriä varsinkin käytä hirveästi, niin ottakaa poikkeen se, että se kuuntelee sitä komentoa, niitä 2 eri komentoa, eli se itse sana itsessään ja sitten hei ja se sana sitten itsessään, eli ottakaa se pois päältä, koska se kumminkin aktivoituu painamalla sitä kruunua pitkään. Se huomattavasti pidentää teidän akkutekoa varsinkin pitkin päivää, jos on pitkä päivä edessä, koska niin kuin se on semmoinen, mikä kuluttaa aika paljon akkua näistä Apple Watcheista.
Uniapnea on kanssa uusi juttu, mikä Apple Watchissa on tullut, eli tämä pystyy nyt seuraamaan sitä, että onko sulla mahdollisesti uniapnea. Että Applehan teki tästä suhteellisen ison jutun siinä keynoteissaan, että 80% ihmisillä, joilla uniapnea on, niin sitä ei ole diagnosoitu. Ja onko se, pitääkö se totta paikkansa? Varmaan. En ole siis tutkinut näitä, mutta mä veikkaan, että se on uniapnea on vähän semmoinen niin kuin asia, mikä ei hirveästi niin kuin silleen vaikuta ihmisen elämään niin paljon, mutta näiltä, joilla on uniapnea, niin se olen kuullut myös erilaisuuksia, eli kyllä se niin kuin vaikuttaa siihen elämään ja terveyteen ja tälleen ja siihen hyvin nukuttuun yöhön, niin tämä pystyy nyt sen huomioimaan, ja se on niin kuin kiva, että Apple pystyy niin kuin tuomaan tämmöisiä terveysominaisuuksia, mitä muissa kelloissa esimerkiksi ei ole, tai jotka ei ole ehkä edes ajatellutkaan tällaisia ominaisuuksia kelloissaan, koska lähtökohtaisesti niin kun nämä kellot on saavuttanut semmoisen niin kun tasangon, eli nämä ei oikeastaan enää tunnu kehittyvän, koska jos tämä on niin 10-vuotispäivä Apple Watch, niin designin puolesta ei niinkään kehity, mutta Apple pyrkii lisäämään tämmöisiä terveysominaisuuksia lisää näihin kelloihin, jotka niinku on vaan niinku kaikille tärkeitä, tai ne ehkä kaikille, esimerkiksi niille, joilla ei ole uniapnea, niin onko se tärkeä, mutta esimerkiksi sillä, että jos se nyt huomaat tätä kellon kautta, että sulla on se uniapnea, niin sit sä voit tutkia sitä ja käydä lääkärissä, että silleen niinku ihana, että Apple keskittyy tällaisiin juttuihin, mutta se, että onko se sitten myyntivaltiollekin, niin kuin jollekin, joka haluaa ostaa tämän kellon, että minkä kellon mä otan, että tossa on toi uniapnea, että sen mä otan, että ei ehkä, mutta mä silti arvostan Apple, että ne niin kuin pyrkii kehittämään tätä terveyspuolta näissä kelloissa tosi paljon. Samat terveysominaisuudet on myös tässä kellossa niin kuin totta kai aikaisemmissakaan Apple Watchissa, eli kaikki mahdolliset EKG, korkeat, matalat sykkeen ilmoitukset, sydänrytmin seurantaa, verenhappitasoa, aerobisen kunnon ilmoituksia, kuukautiskierron naisille ilmoitukset ja tälleen, että ne on vaan sitten enemmän vaan hiotumpia versioita taas näistä aikaisemmista versioista, eli niin kuin sanoin niistä sensoreista ja S10-sirusta, niin se on vaan hiotumpi versiot niistä kuin kaikista, eli sensorit kun päivittyy, niin ne pystyy saamaan enemmän dataa siitä, ja Apple pystyy hyödyntämään sitä sille niin kuin niissä algoritmeissa ja miten ne seuraa niitä, niin kaikki nämä on vaan niin kuin hiotumpia, ja jälleen kerran lähempänä sitä totuudenmukaisuutta, mikä niin kuin lääketeollisuus haluaa. Totta kai näitä ei pidä ottaa sellaisenaan, että nämä on täsmälleen sama kuin sulla olisi oikeasti joku niin kuin sykkeen mittaus, vaikka esimerkiksi sykevyö tuossa rinnallasi, koska se on niin kuin oikeasti paljon lähempänä sitä totuutta, kun nämä kellot koskaan tulee olemaan, mutta ne on tarpeeksi lähellä niin kuin sitä, että sä voit niin kuin huomata sen, niin kuin jos sun sydämen syke vaikka heittelehtiä tälleen, eli terveysominaisuudet ovat niin kuin Apple Watch yksi vahvuus, niin kuin aikaisemmin sanoin se uniapneastakin, ja ne on jälleen kerran hiotumpia, parempia, ja ehkä sanoisin top 3 niin kuin parhaita niin kuin seuraavia terveysominaisuuksia, mitä tämmöisessä älykellossa löytyy, niin on Apple Watchissa ja varsinkin myös nyt tässä uudessa Series 10. Jos nyt olet summa summarumina jälleen kerran, että jos sä oot Apple-käyttäjä, tätä kelloa on niinku tää on vähän niin kuin no-braineri. Jos sulla on iPhone ja tälleen, niin tää on semmonen kello, mikä sun kannattaa hankkia. Että joo, kilpailijoilla on tosissaan niin kuin parempia akkukestoja ja todennäköisesti enemmän vaikka tarkempia urheilujuttuja tälleen, mutta Apple Watch on semmonen kokonaisuuspaketti, mikä tekee kaiken tarpeeksi hyvin, että se niin kuin sanotaan näin 90% ihmisistä niin kuin käypi niin kuin jokapäiväiseksi kelloksi, paitsi se akkukesto. Että se on niin kuin edelleenkin se, mitä mä haluaisin, että Apple parantaisi jossain vaiheessa, mutta se, että se muuttuisi, saattaa olla aika niin kuin kaukainen toive minulle, mutta kaiken puolin nämä niin kuin ominaisuudet, mitkä päivittynyt tässä Series 10, niin ne kuulostaa aika pintapuolisille ja osa on todella pintapuolisia, eli tää koko ajan tämmönen ja pieni millimetri lisää tähän näyttöön ja millimetri pois siitä koosta, niin kuulostaa tosi pintapuolisille ja semmoisille niin kuin yksinkertaisille muutoksille, mutta ne on silti semmosia, mitkä sitten varmasti osaa arvostaa, eli lähtökohtaisesti niin kuin kellona, jos te puhutaan näistä, niin Apple Watch on niin kuin helppo suositella niin kuin Applen käyttäjille yleisestikin. Ja Apple Watch on saavuttanut semmoisen tasaisuuden, mitä aikaisemmin sanoin näissä niin kuin designissa ja seurannoissa ja tässä teknologiassaan, eli nyt Apple on löytänyt vähän niin kuin semmoisen seinän, mikä nyt on todella hankala lähteä rikkomaan Apple Watchissa, eli se on semmoinen, minkä niin kuin ylipääseminen vaatii oikeasti sitä, että Apple jotenkin lähtee eri tavalla katsomaan näitä kelloja
muokkaamaan niitä paljon enemmän uudempaan uskoon, mutta se, että Apple, niin kuin olen aikaisemmin sanonut niin kuin iPhone 16 arvioissa, jonka voitte katsoa mun kanavalta tämän jälkeen sitten, niin Apple on hiomisen mestari, eli se, että he lähtivät niin kuin muuttamaan tätä kelloa niin kuin radikaalisti seuraavaan iteraatioon, se on todella pieni, mutta jos Apple haluaa näiden kellojen niin kuin siirtyvän eteenpäin vähän isommille askelille, varsinkin kun puhutaan Series-sarjan kelloista eikä Ultrasta, ne vaatii sen sellainen rikkomisen. Tämä Series 10 on siis hyvä iteraatio Apple Watchista, joiden osa teistä kannattaa hankkia, mutta jos te omistatte Series 9, 8, 7 ja tällaiset tai jonkun uudemman SEn, niin teidän en suosittele ostavani tätä vaan niiden uutukaisuuden puitteissa, koska kaiken puolin tämä Apple Watch tekee sen saman, mitä ne teidänkin aikaisemmat kellot tekee. Tämä periaatteessa tekee samat myöskin, mitä mun Apple Watch SE teki, mutta kun se SE rupesi mulla vähän tökkimään, koska se oli yli 4 vuotta vanha, niin siinä pisteessä hankkikaa tämä. Mutta se, että niin kun, jos teillä on edelleenkin ihan toimiva niin kun Apple Watch kädessänne, niin ehkä kannattaa harkita seuraavaan vuoteen sitten teidän Apple Watch hankkimista. Mä olin Sami mobiilisektorilta ja nähdään taas ensi kerralla.